Tervetuloa kasvotusten iltaan. Tänä iltana ollaan kasvotusten sanan, ajan ja ihmisen kanssa. Keskustellaan Raamatusta, ajan ilmiöistä ja ihmisyydestä. Ja näin sarjan toisena iltana olemme saaneet näistä aiheista keskustelemaan entisen kansanedustajan Tapani Töllin Tyrnävältä. Me ollaan tavattu siellä Tyrnävällä monta kertaa, mutta on mukava nähdä sinut Tapani täällä Haukiputaalla. Tervetuloa. Kiitos ja kiitos kutsusta. Kyllä vähän epäröin, mutta en sitten rohjennut kieltäytyä. En tiedä, ehkä tämä poikkeaa vaalitenteistä jonkun verran, mutta sitten nähdään. Onko mielenkiintoista? Ihan hyvällä mielellä tuli. Lopussa tiedämme, että niin. mitä tästä tuli. Mutta ainakaan tällä hetkellä meidän tiedossa ei ole, että olisit ehdokkaana missään vaaleissa, mutta vaikka yhteiskunnallisia tehtäviä sinulla edelleen riittää. Kansanedustajan tehtävistä luovuit nyt tämän kauden alussa. Mitä sinulle nyt kuuluu? Ihan hyvää. Voi sanoa, että kyllä tämä on paras ammatti, tämä eläkeläisen ammatti. Ainakin tähän astesista. Vähän 42 vuotta oli päätoimisesti jotakin tehtävää hoitamassa, mutta kyllä tämä on hieno elämänvaihe. Ja aamulla ei ole niin kiire nousta ylös, ja eikä illalla tunnu siltä, että aamulla on kiire lähteä johonkin. Ja kyllä se näkyy siinä, että stressi on vähän helpottanut. Ja voikaa näin sanoa julkisestikin, että verenpainekin on vähän laskenut. Ei se niin hirveän korkea ollut, mutta kuitenkin jonkun verran, niin kyllä se vaikuttaa. Moni tekee tämmöisessä elämänvaiheessa ainakin jotakin sisäistä välitilinpäätöstä elämästä. Osa kirjoittaa jopa muistelmia. Onko sinä huomannut käyvästä tämmöistä välitilinpäätöstä mielessäsi? No jossain määrin ja on papereita vähän järjestellyt, mutta en minä muistelmia aio kirjoittaa. Näyttää siltä, että jos kirjoittaa, niin se on muutaman viikon se kirja esille ja sitten se on alennusmyynnissä. Että jos jotakin panee muistiin, niin sitten ehkä lähipiiriä varten, mutta on minä vähän järjestellyt papereita. Ja en nyt mitenkään sillä lailla systemaattisesti, mutta sanon vieläkin, että hyvällä mielellä on voinut jäädä pois, ettei tunnu siltä, että olisipa ollut kyllä minun olisi täällä jatkaa. Tai niin. Kun on ikä 68 vuotta, niin kyllä silloin voi jäädä eläkkeelle. Sitten joitakin tehtäviä on vielä, joita sitten pitää hoitaa, mutta se on eri asia kuin olla 24/7. Ja se voi sanoa, että tämä viimeisin kausi oli aika paine. Miten semmoisesta paineisesta tilanteesta se laskeutuminen sitten semmoiseen normaalimman ihmisen arkeen? Tapahtuuko se nopeasti vai onko se ottanut aikansa? No en minä osaa sanoa, että minulla olisi vaikeaa ollut. Minä olen nauttinut siitä ensimmäisestä päivästä lähtien, kun ei tarvinnut lähteä. Arkiviikon asui Helsingissä ja viikonlopuksi kotiin, niin nyt ei tarvitse matkustella niin paljon. Ei minulla ole. Minä olen nauttinut siitä, minä olen tehnyt niin kuin tämän ikäiset miehet ruukaa, niin polttopuita, kun mehän sanotaan, että suomalaisen miehen terapiahuone on liiteri. Ja kyllä se on ihan totta, silloin tuntee, että minä saan jotakin aikaa. Jos jotakin voi kaipaa, niin ehkä niitä ihmisiä, joiden kanssa teki paljon työtä. Mutta ei sillä lailla, että olisi ikävä sitä siihen rytmiin takaisin. Aivan. Minä löysin Tapani tuolta sinusta semmoisen tiedon ja voit vahvistaa tai kieltää, mutta oletko sinä syntynyt Sievissä? Kyllä. Ja kasvanut siellä lapsuuden? Kasvanut ja viettänyt nuoruuteni siellä, lähtenyt sieltä armeijan ja sillä reissulla minä olen. Asuimme aikanaan 50-luvun puolivälissä 2 vuotta Oulussa, mutta palasimme takaisin Sieviin. Minähän olen syntynyt Sievin jokikylällä, pieni maalaiskylä, niin se mikä semmoisessa kylässä on ilmenee, niin on yhteisöllisyys, toisista välittäminen. Minun kotihan oli, isä oli kirvesmies,
sitten myöhemmin puuseppä ja silloin tämmöinen puualan yritystoiminta, jota veljeni jatkaa. Meillä oli 1,5 hehtaaria maata ja välillä yksi lehmä ja sillä lailla. Mutta esimerkiksi semmoinen, mikä kyläyhteisössä oli tärkeä, niin on talkoot. Meilläkin oli joka talvi, ajettiin polttopuut talkoilla. Sitten käytiin muutama talo sanomassa, että nyt meillä olisi ensi viikon tiistaina kökkä. Niin useammasta talosta tuli mies ja hevonen ja toi rankakuorman sinne ja se kuului asiaan. Semmoinen välittäminen. Ja lapsuudesta voin kertoa senkin, olin 6-vuotias, kun äiti sairastui ja oli lähes vuoden parantolassa ja toipui kyllä hyvin, eli paljon yli 90-vuotiaaksi. Mutta miten silloinkin oli turvallista elää semmoisessa kylässä. Ja minusta ne evät se myöhempää elämää varten on tosi tärkeää. Ja minkälaisen niin kuin elämän asenteen. Isä oli hirveän positiivinen. Äitillä oli oma traagiset kohtalonsa, kun hän oli jäänyt täys orvoksi. Ja se vaikutti tietysti monen asiaan, mutta kuitenkin semmoinen tulevaisuuden usko. Ja miten ihmisiin suhtaudutaan. Minulle jäi pikkupoikana mieleen, oli ehkä semmoinen 7-vuotias. Isä oli silloin tehtiin sitä Kokkola-Kajaana-tietä meidän kyllä läpi. Ja isä oli siellä tietyömaalla. Yhden kerran hän toi kotiin yhden semmoisen, voisiko sanoa, että laitapuolikulkija. Minä sitten kysyin, että miksi sinä toit, niin sanoin, että hän tiesi, että Väinöllä on nälkä. Hän istui meidän ruokapöytään ja ei välttämättä niin tuoksut olleet hyvät, mutta mulle jäi mieleen, kun hän soi suolasilakan päineen näin. Niin minä kysyin sitten, isä sanoi, että minä tiesin, että Väinöllä on nälkä, hän halusi näyttää. Oikeastaan meille lapsillekin, miten pitäisi suhtautua eri ihmisiin. Se jäi sillä lailla aika pysäyttävänäkin mieleen ja on muistellut sen monesti. Että aina pitäisi eri asioissa nähdä ihminen. Onko näissä sen kylän ja kodin kokemuksissa sitten siemenet sille, miksi sinä halusit lähteä vaikuttamaan yhteiskunnallisia asioita opiskelemaan? En mä pysty sanomaan, että se... Mutta minua pikkupoikana kiinnosti, mitä maailmalla tapahtuu. Minä kuuntelin uutiset. Ja se oli 60-luvun alkua, niin silloin puhuttiin noottikriisistä ja oli Kuubassa Patrick Lumumba, joka sitten murhattiin. Ja minusta ne oli mahdottoman erikoisia. Ja ne jäi nimet mieleen ja tämmöinen yhteiskunnallinen kiinnostus heräsi, mutta ei minulla ollut ajatusta sillä mitään tavoitetta, että johonkin pitää. Mutta ajatus oli kuitenkin, että on hyvä lähteä opiskelemaan. Ja kyllä kotoakin siihen kannustettiin. Sievissä oli silloin kunnallinen keskikoulu. Muistan, olin yhden naapurin heinäpellolla. Ja emäntä kysyi, että mitä se tapani meinaa tehdä. Mutta mä ajattelin keskikouluun, minä yhden. Vai herrain kouluun se sinä meinaa tehdä. Ja päästä semmoisen elapäänä. Ja enkä minä kokenut sillä lailla, mutta se halu oli kuitenkin. Ja myöhemmin sitten Sievissä ei ollut lukiota. Ei ollut itsestään selvää, että voi mennä lukioon, koska se maksoi ja piti mennä asumaan toiselle paikkakunnalle. Siitä kotona sitten keskusteltiin ja vähän mietittiin, että onko se. Minä kyllä haluan. Minä pääsin sitten Nivallassa asumaan isän serkun luokse. Mutta tämmöisiä tarinoita nykyään ei ole ollenkaan. Kaikki pääsee, eikä se ole taloudellinen kysymys. Ei ole enää lukukausimaksuja. Mutta kaiken kaikkiaan olen kiitollinen siitä kotikylästä. Se mielenmaisema on, niin kuin jokaisella on mielenmaisema, että niin kuin sanotaan joskus, että se ikkuna, josta olet ensimmäisen kerran katsellut ulos, se on se kehikko, josta sinä katselet myöhemminkin, koko maailmaa, vaikka meet Amerikkaan. Niin se ikkuna on siinä, jonka läpi sinä olet maailmaa ensimmäisen kerran tarkastellut. Ja ne ihmiset, jotka on lapsuudessa ollut tullut tuntemaan, ne on monesti mielessä. Minusta oli mielenkiintoista tässä joku aika sitten naapurin
naapurista Ruotsin muuttanut ihminen, joka on paljon yli 80, kävi aina kesälomalla siinä, niin silloin tällä on minun yhteydessä sieltä kaukaa Ruotsista, WhatsAppilla tai Messengerillä, ja kyselee sitten, niin aina muistellaan, minkälaista oli naapurin väli. Naapurin emäntäkö leipoi, niin joka kerta hän toi meille lämpimän leivän, vaikka meillekin leivottiin. Mutta se kuului asiaan, se oli vyölinään käärätty esiliinaa. Minä toin Annikille maistaa, että eihän tuo taaskaan onnistunut, vaikka se oli aivan loistava makuinen leivä. Mutta silloin myös käytiin naapureissa, ja se vaikka pyhäaamuna saattoi tulla joku istuun penkille. Mutta tämähän on vähentynyt tämä yhteisöllisyys ja kanssakäyminen. Siinä on yhteiskunnassa menetetty aika paljon. Onko noilta ajoilta sinulla tapani jotakin semmoisia esikuvia tai joku esikuva, joka on sinua siivittänyt eteenpäin? Minä osassa tarkoitat poliittisesti tai yhteiskunnan elämässä. Minä eri ihmisiltä hän tuli. Joitakin ihmisiä kuunteli ja kertoi kokemuksestaan. Mutta semmoinen suora esikuva, joka haluaisi olla. Jos yhteiskunnallisessa mielessä ajattelee yhteiskunnallista vaikuttajana, siellä oli sellainen kansanedustaja vuoteen 1962 saakka kuin Kusti Eskola. Monesti seurasin hänen kannanottojaan. Ja minusta ne oli hyviä. En mä pysty sanomaan sellaista yhtä esikuvaa. Minun isäni isä oli aikanaan paljon. Hän oli lautamies ja kaupanvahvistaja ja monessa kunnan luottamusmies. Luottamustehtävässä mukana hän hoiti sosiaaliasioita. Mutta minä niin hyvin häntä tullut tunteen, mutta se mikä ajatukseni häneltä oli, niin se oli hyvin voimakas semmoinen ihmisten yhdenvertaisuus. Ja se, että aina mitä hän oli pojilleen sanonut, että muistakaa pojat, että aina pitää tehdä niin kuin oikein. Mitä se sitten tarkoittaa? Ja kun olin Nivalassa lukiossa, niin jotkut tuli kysymään minulta, että onko sinä mitä sukuja sille mainitsi isoisäni nimenomaan. Se on minun isoisäni. Joo, se hoiti hänen asiansa. Mutta en mä nyt sano sillä tavalla, että suoraan esikuvaa, mutta jotakin sellaisia periaatteita. Varmaan semmoiset varhaiset suhteet on kuitenkin niitä usein, jotka jotenkin meidän elämää suuntaa. Ja se, mitä kerrot siitä isoisästäsi tai isästäsi ja näistä lapsuuden ihmissuhteista, niin lapsihan imee kuin sieni sitä, mitä siellä ympärillä tapahtuu, hyvässä ja pahassa. Ja kuulostaa siltä, että Mä tykkäsin kuunnella vanhojen ihmisten puheita. Esimerkiksi minun isoäidin, eli äitini, tätin mies, kävi usein meillä. Ja hänellä oli paljon juttuja, niin silloin minä en viihtynyt lähteä mihinkään, vaikka toiset pois haluaa. Se oli niin mielenkiintoisia. Hän oli aivan loistava kertoja. Ja nyt jäljestäpäin vielä harmittaa, että olisi pitänyt kuunnella paljon enemmänkin. Mennään sieltä lapsuudesta vähän eteenpäin. Muuten teille tiedoksi, että me ollaan sovittu Tapanin kanssa, että me saadaan sinutella. Joo, ei mulla kyllä tullut mieleen. Näillä lupauksilla minä tässä uskallan sinutella. Mutta ennen kuin sinä nousit ensimmäiselle kaudelle eduskuntaan 2003, sulla oli jo pitkä työura takana ja olit silloin Tyrnävän kunnanjohtajana. Kansanedustajana ehdit olla neljä kautta ja se sisälsi merkittäviä tehtäviä eri valiokunnissa ja myös ministerin tehtäviä. Mut muistatko taaksepäin, kun ajattelet, niin minkälaisia toiveita ja haaveita siihen omaan tehtävään liittyy silloin tuoreena kansanedustajana, kun ensimmäiseen kauteen nousi? Sitä mietti. Sitä, että miten tässä osaisi vaikuttaa oikein asioihin. Mihin tässä pitää tarttua
Mikä on toimintatapa? Olihan minulle se talo sinänsä tuttu, kun olin pitkään ollut Helsingissä ja yhteiskunnissa asioista muuten, että miten se järjestelmä toimii. Mutta se on niin oma maailmansa. Kyllähän siinä alkuvaiheessa kokee itseensä pieneksi ja myöhemminkin. Muistan, kun Kalevan toimittaja kysyi muutaman kuukauden jälkeen minulta, että mitäs valtiopäivämiestekoja sinä olet tehnyt. Mä sanoin, että kuule, en juuri mitään. Eikä täällä yksin tee kukaan mitään. Että näin minä olen sen ymmärtänyt, että täällä pitää tehdä yhdessä. Että en minä voi nostaa yhtään asiaa, että minä vaan tuon hoitan. Mutta se on myös opettelu. Minä muistin Ahti Pekkalan ohjeen. Hän sanoi, että kannattaa ensin paneutua kunnolla asioihin. Eikä pyrkiä repimään jotakin asiaa, että tämä, äläkä hätäile, vaan paneudu kunnolla. Tutustu ihmisiin, paneudu asioihin. Sillä lailla sinulle tulee luottamusta. Ja myöskin se, että ohje oli joltakin, että kysele enemmän kuin puhut. Ja loppujen lopuksi joskus vaikuttaa voi paljon enemmän kyselemällä kuin jatkuvasti julistamalla. Joku asia liikahtaa aika paljon. Tarkoitan sitä, että jos olet itse koko ajan äänessä, mutta jos sä menet joltakin kollegalta kysymään, että kuule mitä mieltä olet, ja kysyt toiseltakin, niin ne jää miettimään sitä, ja se oli kiinnostunut minusta. Sen jälkeen keskustelu on paljon helpompaa. Eli en tarkoita, että se on mustavalkoista, mutta pitää muistaa myös kysellä. Eikä se ole vain uteliaisuutta tai pakonomaista, vaan se, silloin pääsee asioissa eteenpäin. Jotakin muutakin, minkä aika pian havaitsi, miten tärkeä semmoinen asia on yhteisten asioiden hoitamisessa, joka on myös paikallisella tasolla. Mä näen tuolla entisen hyvän kollega Heikki Seppälän, jonka kanssa tehtiin aivan erinomaista yhteistyötä. Heikin tausta on kanssa, että hänkään ei ole koulutukseltaan kunnanjohtaja, enkä minäkään. Molemmat joudutut paneutuu ja siinä on omat opit. Mutta mitä meinasin sanoa, niin sana luottamus on enemmän kuin tärkeä. Ja luottamus on eri asia olla kaikista asioista samaa. Ja varsinkin sellaisen ihmisen kanssa, jonka kanssa sinulla on aivan eri näkemys, niin on tärkeää, että säilyy luottamus. Sinä et jymäytä, etkä menettele väärin, vaan sinä pystyt keskustelemaan luottamuksellisesti, pystyt luottaa siihen, että toinen ei käytä sitä keskustelua väärin. Silloin pystyy saamaan myös asioita eteenpäin. Kun eduskunnassahan tehdään kompromisseja. Pitää saada aina enemmistö, jos sinä vaan julistat. Ja jos toiset kokee, että ei sinun voi luottaa, niin ei mitään tapaa saa eteenpäin. Se luottamus on sellainen, että meidän jokaisen pitäisi kysyä hiljaa itseltään, että voiko minun luottaa. Ja sen jälkeen vasta minä kysyn, että voiko vaan Outiin luottaa. On minun pitää itse ensinnä pystyä sanomaan, että onko minä sen kanssa sinut. Ja se on vaan se luottamus kasvaa toisilta sen jälkeen. No, nyt minä puhuin liikaa. Me olemme täällä kuuntelemassa juuri moni jättää ensimmäisen kauden jälkeen politiikan ja hakeudut toiselle kaudelle. Sinä hakeudut useamman kerran ja kerroit minusta hyvistä neuvoista, mitä olet saanut ja siitä opista, mitä olet siellä itse löytänyt. Miten semmoisessa paikassa, jossa asiat edistyy hitaasti ja ne on monimutkaisia ja sitten kuitenkin itsellä on halu vaikuttaa, niin miten siellä säilyttää motivaationsa ja sen näyn, että tuohon suuntaan mennään, vaikka tipuu askelia taas kolme taakse? Tietyllä lailla. Kyllä siinä on tärkeää, että hermo pitää.
että ei hermostu, että tämä asia ei mene eteenpäin. Jos tulee kiista jostakin asiasta, niin se, joka hermostuu ja suuttuu, se menettää peliin. Ja mutta että se laiva liikkuu hitaasti ja se asian huolellinen valmistelu on tärkeä. Se vaatii tietyllä lailla sinnikkyyttä. Kyllähän se varmasti moni turhautuukin. Mutta mistä saa sitten tyydytyksen? Se on monesti siinä, kun voi kokea, että joku asia, jonka eteen on tehnyt paljon töitä, liikkuu eteenpäin. Vaikka siinä on ollut vaikeuksia, sittenkö se menee siihen pisteeseen, että nyt se on, niin siitä tulee hyvä mieli. Monesti kysytään, että no mitä sinä sait aikaa? Ei sitä pysty luettelemaan. Ja jos sinä sanot, että minä yksin hoidin jonkun asian, se on kyllä väärin sanottu. Sen jälkeen sinä et hoida paljon mitään, kun sanot, että sinähän olet yksin hoitanut. Kun sinä tarvitaan vähän yli 100 muuta, jos eduskunnan päätös otetaan. Ja silloin minun vanha esimies sanoi, kun olin työnantajan keskusliitossa, ja muistakaa pojat, että oma onnistuminen tulee vain yhteisen onnistumisen kautta. Se pätee tässä yhteiskunnallisten asioiden hoitamisessa. Vain yhteisen onnistumisen. Ja jos siinä saadaan tavoite sillä lailla rakennettu, että ymmärretään, että meillä on yhteinen päämäärä. Minä joudun tätä tosissaan harjoittelemaan ja toimimaan. Minut määrättiin tämän, oli jonkun verran julkisuudessakin tämä tiedustelulainsäädännön suuri paketti. Sen nimettiin seurantaryhmä. Minut määrättiin sen puheenjohtajaksi. Silloinen ryhmän puheenjohtaja Martti Vanhanen soitti minulle, että nyt tulee tämmöinen työryhmä. Se oli silloin tämä edellinen hallitus, että yhtä ryhmää vetää kokoomuslainen, yhtä perussuomalainen. Ja sitten meille tulee tämä vakoiluryhmä, eli tiedustelulainsäädännön kokonaisuudistus. Ja sinusta tulee se seurantaryhmän puheenjohtaja. Minä sanoin, että saako siitä kieltäytyä? Sanoin, että ei. No siinä, kun piti löytää suuri yksimielisyys vaikeasta asiasta, niin yksi tärkeä asia oli, että kuunnella jota kaikkia. Ja siihen syntyy luottamus, että minua kuunnellaan. Minua kuunnellaan tässä koko ajan, että minä saan vaikuttaa tähän. Meillä on yhteinen tavoite. Ja se sitten monien vaiheiden jälkeen sitten saatiin maaliin, niin siitä tuli hyvä mieli. Ja siinä toteutui se, että yhteisen onnistumisen kautta, kun siinä piti saada sen perustuslain muutoksen kiireellisyyden taakse 5/6 enemmistö. Ja silloin kun aloitettiin, niin ei kyllä siltä näyttä. Mutta porukka sitoutui. Ja se osoitti minusta, että kyllä yhdessäkin voidaan tehdä asioita, vaikka nyt julkinen kuva on vähän välillä toinen. Moni pitkään kansanedustajan tehtäviä tehnyt on nyt ilmassut, että semmoista surua ja turhautuneisuutta siitä, että eduskunnan siellä toimintakulttuurissa on tapahtunut muutoksia. Sinäkin olet niihin jonkin verran viitannut. Mistä muutoksista puhutaan? Ehkä koko yhteiskunnassa keskustelukulttuuri on paljon muuttunut. Mutta on se muuttunut eduskunnassa, enkä minä haluan liikaa haukkoa, mutta tämä julkinen keskustelu on pelkistynyt ja kärjistynyt. Yksi ilmiö on siinä tämä somekeskustelu. Eihän mitään asiakeskustelua voi käydä 140 merkkiä pitkässä lauseella. Ei siinä tule eri näkökulmia. Ne on semmoisia heittoja. Ja kyllä se, mikä näkyy, minkä otin esille vähän yli vuosi sitten siinä Helsingin Sanomien haastattelussa, että tämmöinen tahallinen väärinymmärrys. Kun joku on jotakin sanonut ja vaikka tietää, että toinen on näin sanonut ja tätä tarkoittanut, niin tehdään sitä toisen puheesta mörkö ja sitä mörköä ammutaan, että sinä tarkoitit sitä. Eihän siitä tule rakentavaa keskustelua. Ja se on,
se hallitsee tätä julkista keskustelua voimakkaasti. Sitten rakennetaan mielikuvia. Ja niitä mielikuvia syntyy faktojen kustannuksella. Tämähän on tietyllä lailla maailmanlaajuinen ilmiö. Me seuraamme USA:ta, Ruotsia, Saksaa, Englantia, Espanjaa, Italiaa. Niin mielikuvilla on suurempi merkitys monesti kuin faktoista. Oli mielenkiintoista, kun poikkesin eduskunnassa. Meillä oli yksi kokous siellä pikkuparlamentin puolella viime viikolla. Niin yllättävän moni toimittaja tuli tästä asiasta puhumaan. Enkä minä nyt halua nostaa itseäni, eikä siitä ole kysymys. Jotenkin ne antoi ymmärtää, että on vähän ikävä. Ilmeisesti jonkunlaista asiallisempaa keskustelua. Kun kuitenkaan välttämättä näkemyserot ei aina ole niin, niin miksi niitä kärjistetään, kun meidän pitäisi löytää yhteistä säveltä? On jännä kuulla, että sieltä median puoleltakin kaivataan sitä rauhaa, vaikka sitä kärjistämistä tapahtuu sieltäkin käsin ja nostetaan niitä sivuasioista, niitä suurimpia otsikoita. No, että aika mielenkiintoista, viime viikollakin joku toimittaja soitti pitkän puhelun, halusi käydä semmoista rauhallista taustakeskustelua. Mä sanoin, että mähän olen jo katsoman puolella, enkä osallistu aktiivisesti. No, viime viikolla kävi sitten, kun menin sinne eduskuntaan, jos tässä tuntuu, että minä nostan itseäni, että ehkä prosenttivähennyksiä. MTVn uutistoimittaja Antonia Päri tuli ja sanoi, että mitä sinä ajattelet tästä nykytilanteesta ja mitä sinä arvelet. Se tuli, minä menin kuppilaan ja join kahvit siinä, niin sanoi, että hän haluaa tehdä haastattelua. Onko sinä täällä kauan? Minä sanoin, että eikö minä lähden kohta palaveria huomenna iltapäivällä. Hän soittaa ja hän soitti sitten ja kyseli perustuslakiasioista ja teki kohtuullisen näyttävän jutun viime viikolla. Näitä onko joku kahtanut, mutta tämä kertoo ehkä siitä, että tiettyä vakautta haluttaisiin. Ja se, minä vaan satun olemaan paikalla siinä. Onko tähän mitään lääkettä? Kärsitäänkö tätä nyt vaan kukin sielussa? Korjaantuuko tämä millään? Mä tiedän, eikä mä osaa sanoa lääkettä, mutta itse kukin voimme vaikuttaa siihen, minkälaista keskustelua itsekään. Vähän se joidenkin asioiden kärjistäminen on tullut tavaksi ja osa mediasta on lähtenyt tähän. Kun media joutuu, enkä mä nyt sano, että se paha media, mutta kilpaileen somen kanssa. Ja siellähän faktoilla ei ole merkitystä. Yksi, kaksi joku juttu on, jossa on niin sanottu someraivo. Ja se räjähtää. Ja sitten jotenkin minua häiritsee tässä tilanteessa myös, jos media kattaa monesti pöydän poliittisen agendan. Ja poliitikot lähtee juoksemaan siinä perässä. Jos jotakin on liikkeellä, joka on aivan valmisteluvaiheessa, niin sitten A-studiossa pyydetään ne. Eikä siitä pysty, niin jos media juoksettaa sitä, niin ei se mene ihan oikeassa järjestyksessä. Sen pitäisi ottaa kriittisesti ja analyyttisesti, ei siitä ole. Mutta kyllä se on sama, kun eduskunnan käyttäytymiseen puuttuu, niin se on sama niin kuin aikanaan 30-luvulla Kyösti Kallio, eduskunnan jämerä puhemies. Hän oli merkittävä parlamentaarikko, joka sen presidenttikauden myötä vähän ehkä on jäänyt sivuun. Sanoi edustajille siitä, että kun jokainen itse kukin kohdaltansa huolehtii siitä, että käyttäytyy niin kuin valtiopäivämiehen sopii, niin silloin tämä talo arvovalta vaan kasvaa. Että hän vetosi niin kuin jokaiseen itseensä. Ja sitä kautta se menee ja koko käyttäytyy. Ja meillä on omakohtainen vastuu. Minä näin jonkun sellaisen tutkimuksen tai gallupin, joka oli tehty kansanedustajien kesken, ja siinä gallupissa toiset kansanedustajat arvostivat sinua kyvystä keskustella vaikeistakin asioista rakentavasti. Ja nyt kun nämä keskustelun ääripäät on niin kaukana, niin miten semmoisessa tilanteessa
voi säilyttää kuitenkin semmoisen sillanrakentajan roolin? En minä osaa sanoa, mutta meidän täytyy aina muistaa, että se julkiskuvan takaa on aina ihminen. Myöskin se, joka saattaa käyttäytyä kummallisesti. Ja on voi sanoa, että omakohtaisia kokemuksia jostakin erittäin persoonallisista poliitikoista, jotka sitten pitää kaverin. Ja voi sanoa, että on hyviä ystäviä tuli tänä aikana ihan täysin, voi sanoa, että jokaisesta puolueesta joitakin, joita on mukava nähdä, joista ei oikeastaan usko, että miten sinä sen kanssa olet voinut. Minä voisin sanoa nimiäkin, mutta kun tämä menee nauhalle ja julkisuuteen, niin en vihti. Mutta voin minä yhden sanoa sen, että joka oli paljon julkisuudessakin tämä henkilö, joka sitten kun lähti, oli viimeistä päivää eduskunnassa. Se oli Veltto Virtanen, joka muutaman kerran reuni, etteli täysistunnossa papereita. Mä kävin hänen kanssaan sitten aika lujan keskustelun, miksi sä annan teitä. Niin meille tuli luottoväli, hän kertoo äitistä ja mitä hän haluaa. Niin se, että sen julkiskuvan takana voi olla toisenlainen ihminen. Ja kun hän oli viimeistä päivää, niin siellä oli Aamulehden toimittaja tekemässä juttua, niin se huusi kaukaa, että tuppa tänne. Kerro tuolle toimittajalle, minkälainen minä olen. Puhu kaikki, jos haluat. Niin se toimittaja kysyi minulta, että mä sanoisin, että me tunnemme kaikki tämän Velton julkiskuvan. Mutta sen takana on myös toinen. Ja se ei aina näy. Mä sanoin sille kerran, että sä oot korkealle opiskelijoille työelämässä menestynyt, niin yllätäpä meidät kaikkia pian yhden kerran. Oikein asiallinen, rakentava ja asiapitoinen puhe. Sitten voisin minä joskus tehdä. No joo, sepä siitä, mutta tarkoitti sitä, että ei meidän tule siellä panna kellekään ihmiselle näin, että sinun kanssa minä en pahaa ajaa. Ja ihmiset haluaa kuitenkin kertoa omia näkemyksiä. Siitä kautta se syntyy. Me emme yli tai aliarvioi ketään. Ne on sinne valittu ja ne on tosissaan. Vaikka joskus joku ihminen saattaa ärsyttää suunnittelusta. Jos varsinkin joka on oikein itseään täällä. Siihenhän se voi sottua itse. No joo. Mutta se, että se, minkä tämä opetti, että muistaa sen, että instituution, vaikka on korkeassa asemassa oleva ihminen, niin sen instituution takana on sittenkin ihminen, joka tuntee niinkö ihmiset ja kokee niinkö ihmiset. Oli se sitten eduskunnan puhemies, presidentti tai pääministeri. Jos muistaa sen, että suhtautuu niinkö ihmiset, tai vahtimesta, eikä panna eri järjestykseen. Nyt saattaa tuntua, että nyt minä kehun itseäni, mutta kun olin valtioneuvostossa, niin kysyttiin, että minkälaista se homma on. Mä sanoin, että suunnilleen samanlaista kuin Tyrnävän kunnanhallituksessa. Että ihmiset siellä hoitaa. Ja ihmiset toimii niin kuin ihmiset toimii. Ja suhtaudut niin kuin ihmisiin. Ja se kommentti, joka on ehkä tarpeetonta sanoa, mutta mä kuulin sivusta, että on se kumma. Mä olin vain vuoden siellä. Mies se tölli, että se meni kahville vahtimestarien pöytään. Se oli kuppila siellä valtioneuvoston linnassa. En mä edes tullut mieleenkään, että minä menisin johonkin omaan pöytään. Ja ne on tärkeimpiä ihmisiä koko talossa. Eikä niin, että en minä suvaitse. Mutta se opettaa. Ja monissa semmoisissa vaikeissa tilanteissa, vaikeissa neuvottelutilanteissa on eri vaiheissa muistettava, että se
toinen osapuolikin on ihminen. Ja pitää muistaa kuunnella. Jo joskus vaikeissa neuvottelussa kunnanjohtajan aikana yksi ihminen minulle tästä asiasta aika puhuttelevasti reagoi. Voi siitä nimiä eikä muita, mutta meillä oli vaikea neuvottelu, jossa oli useamman kunnan edustajia. Ei Heikki ollut siinä, ei kuulunut tähän siihen kuvioon, mutta on vaikea asia. Ja siinä oli tietyllä vastakkainasetteluja, ei kuntien välillä, vaan tietty ryhmä. Ja saatiin sitten kontrahtiaika. Meni joitakin aikoja, niin yksi ihminen, joka siinä oli, tuli minun tyköön, vensi kätensä ja sitten tuli itku ja sanoi, että kiitos siitä neuvottelusta. Hän sanoi, että miksi sinä minua kiität, että muistattaa sinä, että minulla oli kaikkein tiukin linja. Sanoi, että eihän sitä tarkoita, vaan sinä pidit minua ihmisenä. Että se kävi kipiää. Että jos muistaisi sen, että sitä eri tilanteissa, kun käydään neuvotteluja, on aina kysymys ihmisestä. Äläkä nollaa sitä toisen näkemystä. Sinä nyt mitään. Se on varmin keino ajaa se ihminen nurkkaan ja se sieltä nurkasta ärisee sitten. Se pitää lähteä mukaan. Tämä kyllä, en minä ymmärtänyt silloin, en minä tarkoita, että minäpä osaasin. Vaan se ihminen opetti ja sanoi niin lujasti, että olen joskus muistanut sen. Ei sitä aina muista. Sieltä eduskuntatalon seinien sisältä, jos mennään sinne, missä minä olen sinut ensimmäisen kerran tavannut tuolla Tyrnävän kaduilla ja siellä seinien sisällä, niin ajattelin joskus, kun katselin sinua siellä ihmisten keskellä, että se oli vain minun ajatukseni, että tuossa tehtävässä varmaan joutuu kohtaamaan hirveän paljon ihmisten itseen kohdistamia tarpeita ja odotuksia ja toiveita ja että siihen voi väsyä niin kuin ihmisiin ja heidän toiveisiinsa, odotuksiinsa voi väsyä. Mutta minä en nähnyt sinusta sitä väsymistä, vaan päinvastoin minun teki vaikutuksen ja sitten moniin tyrnäväläisiin se, että miten sulla oli rohkeus ja uskallus pysähtyä ihmisten kohdalla ja olla läsnä. Tämä on minun kokemukseni. Ja minä kysyn sinulta, että onko se semmoista työn ja elämän opettamaa rohkeutta vai onko se ollut jotakin sinun persoonassasi aina? En minä kyllä tähän osaa vastata. Että ihmiset on ystävällisiä. Kyllähän joskus joku saattaa haukkoa ja tosissaan. Kerran minä sain kirjeen. Kansanedustajan aikana, niin tästä tuli haukkumakirjeitä, jopa sähköpostia semmoisia, että tein, jossa oli laatusanoja ja tämmöisiä voimasanoja, niin että tein kerran samalla lailla kuin yksi kollega, että kiitos sähköpostista, lähetin tämän kansanperinteen arkistoon säilytettäväksi. Niin värikästä kieltä. Mutta sain kerran oikein vahva haukkumakirja, joka alkoi, että terve kepun rottala. Ja sitten haukuttiin oikein kunnolla. Hän on pannut kirjeeseen nimeen alle. Hän selvittiin, missä tämä ihminen asuu ja soitin. Sanoin, että terveisiä tältä rottalaumasta. Sinä kirjoitit, että kiitos, sinulla oli asia. Sanoin, että ootapa, minä menen tähän vähän sivummalle. Ja se meni, sanoin, että voi että on mukava, kun soitat. Silloin oli ihan oikeita murheita ja huolia. Sen piti joku haukkua. Ja se sanoi sen puhelun aikana, että voi että minä tykkäänkö sinä soitit.
Niin se vaan opetti taas, että ei ihminen aina, vaikka se haukkuu, niin ei pitäisi oikeastaan joskus jaksaa nähdä sen taakse, mistä on kysymys. Että ei se välttämättä ole niin, vaan sillä on niin paha olla. Ja se nyt sattui minuun, mutta joskushan se käy kipiään. Hannes Manninen sanoi, kun jäi pois, että ei minua haittaa se, jos sanotaan, että sen et ole osannut. Vaikka kyllä mä jotakin osannutkin. Tai jos sanotaan, että sinä et ole viittinyt, niin kyllä minä olen sitäkin tehnyt. Mutta sitten jos sanotaan, että sinä olet keskittynyt vain omien etujen ajamiseen, niin se käy niin kipiä tehdä, mitä sanoa. Kun on yli 40 vuotta ollut niissä tehtävissä, että kun tapaa ihmisen, niin se ihmisen asia on semmoinen, että sillä on jotakin pyydettävää, että voisitko hoitaa. Niin jos sanotaan, että minä olen keskittynyt vain omaan uran luomiseen ja omien etujen ajamiseen, niin se käy kipiä. Niin tämä joskus satuttaa, että kun tehdään se, että sinä niin kuin lähtökohtaisesti te vain pelaatte, juonitte, ilkeilette ja teette vain. Ja se on, mutta se kuuluu kansanedustajan kuvaan, että täytyy kasvattaa norsun nahkaa, mutta joskus se saattaa satuttaa. Sitten on hyvä, että pystyy toistenkin kanssa siitä puhumaan. Ja me olemme sitä kyllä tehneet, että jos joku on suoraan tullut, niin me olemme sitten käyneet, että no kerropa tarkemmin. Että niin se monesti laukeaa se tilanne, että ihminen saa sitten purkaa. Ja sen ymmärtää, että kun ihmisellä on paha olla, niin pitää pystyä joku haukkumaan. Ja semmoisessa roolissa on ihmiset, jotka hoitaa yhteisiä asioita. Se kuuluu luontaisetuun. Kansanedustajan tehtävässä ja tämmöisessä julkisessa tehtävässä kuitenkin ollaan semmoisten asioiden äärellä myös, missä niin suuret synnit lepäävät. Tämmöisiä suuria epäjumalia kuin valta, maine, kuuluisuus. Keskustelitteko te siellä kansanedustajat keskenään siitä, että kun nämä asiat väistämättä tähän tehtävään kuuluu, että mitä ne tekee meille ihmisille? Vähän se muokkaa ihmistä. Ja vanhastaan sanotaan, että valta turmelee ihmistä ja ehdoton valta ehdottomasti. Että näkyyhän se ja vaikuttaa ihmiseen. Ja sitten on toisinaan miettinyt, että mitä se on itseeni vaikuttanut. Ja varmasti on vaikuttanut, vaikuttaa kaikkeen. Mutta se valta, kyllä tässä koko järjestelmässä meidän täytyy muistaa, että se, miten se valta tulee. Ja se on kansanedustajan roolissa hyvä, että se on 4 vuoden välein aina katsotaan, että jatkaako vaan ei. Mutta kyllä se saattaa sokeuttaa. Ja se on oikeastaan vanha viisaus, miten se oli Rooman keisareille, että joku kuiskaa ja aina niskan takana kuiskasi, että muistaa, että sinä olet ihminen. Niin kyllä se, kun jossakin tehtävässä on ja siinä tulee valtaa, niin siinä täytyy muistaa se vastuu. Se vastuu on se vakava asia. Ja se vastuun tunteminen on tärkeä. Kyllä siitä ja eri lailla puhutaan. Kyllähän moni poliitikko on loppujen lopuksi saattaa olla aika yksinäinen. Ja joskus jopa rikki ja ahdistunut, kun ei ole kenelle puhua aivan omana itsenään. Miten minusta tuntuu pahalta? Ja näihin tämmöiseen on joskus törmännyt, eikä vain joskus. Ja siinäkin on, että on hyvä muistaa,
että tukisi toista semmoisessa tilanteessa. Ja toimisi oikein. Se on myöskin tässä mielenkiintoista, että jos kollegalle puhuu suoraan, miten ajattelee, vaikka sanoo, että kyllä nyt et tehnyt oikein, niin se ei viekään välejä. Mutta jos sinä julkisesti riepottelet ja vaat vaan viestin mediaan, että kyllä oli surkea, ei mene luottamus. Mutta siitäkin on kokemusta, että omakohtaista jonkun kanssa, kun kävi suoraan keskustelun, että nyt tämä meni pieleen, tai minä en tykännyt tuosta. Sitten käydään, niin se voi loppujen lopuksi vahvistaa luottamusta. Mutta jos juriset ja yrität siitä, että eikö ollut surkea tämä ja eikö kummallinen tuo, ja sitä vain muille puhuu, eikä asianomaiselle, niin sitä kukkaan kostu hyvää. Mutta se kohti käyminen on tosi tärkeä. Ja siitä on joitakin hyviä kokemuksia joidenkin kanssa. Joku tuli tästä tämmöisestä asiasta puhumaan merkittävässä roolissa oleva, eikä minä itse muistanut, kun olin hänelle sanonut vaan, että minä olen muuten samaa mieltä sinun kanssa, mutta ei noin kannata menetellä. Niin hän sitten tulee vuosien päästä sanomaan, että olipa hyvä, kun sanoit hänelle niin suoraan. Enkä minä, niin se toivoisi, että ihmiset tekisivät samalla tavalla minulle. Ja se voi synnyttää myös keskinäistä luottamusta, että tuo ei nykäise mattoa minun jalan alta. Ja se on koko elämässä isoja asioita. Mutta kyllä monesti kollega, nyt puhun kollegoista, niitä jotka siellä on ja ovat vastuussa, niin saattaa olla ahtaalla. Ja yllättävät ihmiset miettivät, voi sanoa, että syvällisiä asioita. Kun ollaan tämmöisessä illassa, niin voin kertoa, yksi kollega oli vähän julkisessa pyörityksessä ja sitten keskustelin jonkun sanan hänen kanssaan, miten tämä ja mitä. Ja hän oli vähän töpäinäkkiä oikeastaan, mutta käytiin lyhyt keskustelu, niin hän kohta soittaa minulle. Ja vähän liikuttuneenakin ja sanoi, että kuule, minä soitan nyt sinulle. Sinä varmasti ymmärrät, mitä minä koin, kun yksi vanha ihminen tuli sillä heidän paikkakunnan torilla, tässä hänen tyköjään sanoi, että kuule, minä olen rukoillut sinun puolesta. Ja hän, tämä, joka minulle, ei ollut mitenkään minusta uskonnollinen ihminen. Mutta häntä oli suuresti lämmittänyt. Hän sanoi tämän kertaa, mutta ei kahvilapöydässä tämmöisiä puhuta. Ja se on tärkeää, että niissä tehtävissä on ihmisiä, että pystytään toiselle puhumaan luottamuksella. Ettei siinä mene sitten, kun poliitikon pitäisi pyrkiä se julkisuuskuva, kun mennään seuraaviin vaaleihin. Osahan keskittyy siihen, että mulla on hyvä kuva. Silloin oma ajatus on, että tai kuvittelen jotenkin, että kun ne on tavallisia ihmisiä tavallisista tehtävistä, suurin osa, jotka nousee eduskuntaan, että ensimmäisenä onkin hämmennys siitä, että tässä täytyykin alkaa ajattelemaan jotain julkisuuskuvaa ja sitten jollakin voi olla, että sitten siitä tulee se tärkein tehtävä, mutta ehkä toivottavasti harvemmin. Mutta siirrytään vielä, ollaan hetki vielä kasvatusten tämän sanan kanssa. Mutta siihen, jos vähän siirrytkin tuosta vakaumuksesta puhumaan. Sinä olet taustaltasi vanhoillislestaatiolainen. Minkälaisia elämänrakennus puita sinä olet siitä hengellisestä perinnöstä saanut? En sinäkään
voi sanoa näin, sitä kysyttiin esimerkiksi silloin, kun mä tulin valtioneuvostoon, että mitä tämä tarkoittaa. Mä että se on minulle tärkeä asia. Se on semmoinen asia, joka kulkee mukana. Ja toivottavasti näkyy minun toiminnassa. Mutta se minä haluan sanoa vahvasti, että se ei ole valtakysymys. Se ei ole semmoinen kysymys, joka on valtaa, vaan se on vakaus. Ja kyllähän, kun se on julkinen asia, niin miten mä sanoisin, että ei vakaumukseen suhtautuminen noissa tehtävissä ole sittenkään niin kielteinen kuin mun mielikuva. Ja se on jollain lailla puhutteleva, jopa hätkähdyttävä. Ja panee näin miettimään, että kun sinulla on vakaumus, mikä se onkin, niin myös on odotusarvo siitä, että sinä sen mukaisesti käyttäydyt. Ja sitä myös testataan. Se on luottamuskysymys. Onko sinä rehellinen itsellesi ja toisille? Eduskunnassa on ihmisiä, joilla on monenlaisia vakaumuksia. On vakaumuksellisia ateisteja, on ortodokseja, on vapaisiin suuntiin kuuluvia ja niin edelleen. Ja on tärkeää, että pystytään avoimesti keskustelemaan. Mitä tämä tarkoittaa? En ole kokenut, että vakaumuksella, niin kuin monesti julkinen kuva, mediassa saadaan lyödä, mutta ei kollegat lyödä. Mä luulen, että se jopa jossakin tilanteessa lisäsi luottamusta. Ja mietin myös silloin, kun olin ministeri, että mitä tämä tarkoittaa. Ja kysyinkin sitä sitten ryhmän puheenjohtajalta ja silloiselta puolueen puheenjohtajalta, että mitä te tähän suhtaudutte. Sanoitte, että yhä me sinut tunnetaan. Ei sillä. Eikä minä kokenut, että vakaumuksen takia missään tilanteessa olisi lyöty. Mutta semmoinen enempi, joskus jopa kun ollaan oltu, mä puhun hirveän avoimesti tässä, jollain matkoilla. Jossakin onhan nyt huolehtittu tapa, niin tilanne on, että jos me mennään syömään, että sillä on oikeanlaiset juomat. Minusta se on ollut mukava todeta, että se on, eikä siitä, että no, jo, eikö sinä nyt, ja niin edelleen. Eli semmoinen keskinäinen kunnioitus. Ja se minusta on sittenkin läpäisevämpi. Ja on tärkeää, että ihmisillä on näkemys. Jos ei ihmisillä ole mitään, minkään tyyppistä vakaumusta, eikä yhteiskunnallista näkemystä, mitä ihmettä se... Miltä pohjalta se tarkastelee asiaa? Minusta, että mihin tämä on vaikuttanut, niin ehkä toivottavasti siihen, miten suhtaudutaan ihmiseen. Ja ainakin tavoitteena, että pyrkisi toimii oikeudenmukaisesti edelleen. Mutta ei sitä voisi niin sanoa, että minäpä osaan. Mutta se, että kyllä vakaumuksesta voi avoimesti puhua, mutta ei se ole siellä. Siellä käsitellään asioita, jotka on tulleet esille ja niiden argumenttien mukaan. Ja vakaumus vaikuttaa niin kuin arvoihin ja näkemykseen siihen, miten tulee joitakin ongelmatilanteitakin varmasti ja on tullut, mutta kyllä niistä on päästy eteenpäin. En mä voi sanoa, että olisi sillä hirveästi lyöty. Tämä meidän kristiuskoa kovasti yritetään tästä julkisesta keskustelusta jotenkin häivyttää. Niin kuin mä kuulen sinun tarinassa, että on kuitenkin vielä paikkoja, joissa se vakaumus saa näkyä ja olla olemassa. Ja on parempi tietää rehellisesti, että mistä kukin tulee. Kyllä. Mutta taas, että ihminen ensin ja hänellä on joku vakaumus. Mutta ihminen kärjessä aina kohtaamisiin.
Kyllä. Minusta nyt tämänhetkinen tämmöinen keskustelu on jotenkin surullistakin, että voi sanoa, että kristinuskon symbolejakaan, niitäkin halutaan vierastaa. Mä olin silloin perustuslakivaliokunnassa, kun käsiteltiin tätä suvivirsiasiaa. Ja perustuslakivaliokunta yksimielisesti tuli, kun oikeuskanslerin kertomusta käsiteltiin, siihen tulokseen, että suvivirren saa laulaa kaikki versut ja jouluvirren kanssa. Mutta että se, että miten toimitaan ja millä tavalla kouluissa ne tilanteet järjestetään. Mutta se on hyvin tärkeää meidän muistaa, että meillä on perustuslain turvaama uskonnonvapaus. Meillä on positiivinen vapaus, että voi toimia sen vakaumuksen mukaan ja voi siitä kertoa. Että, ja tämä on sellainen asia, joka on tietyllä lailla koko meidän yhteiskunnassa kivijalka-asia. On vapaus uskoa ja vapaus olla uskomatta. Ja toivottavasti tämä keskustelu on rakentavampaa, mitä tässä välillä. Siinähän on. Ja mä sitä haluan lähteä tässä käymään laajemmin, mutta taho, joka haluaisi häivyttää kaikki kristinuskoon liittyvät symbolitkin. Eihän se nyt ihan näin. Meillä koko yhteiskunnan keskeinen ydinasia on tämä. Sillä on oma paikkansa ja se liittyy myös meidän, voi sanoa, tietyllä lailla perusarvoihin. Mutta pitää kunnioittaa myös niitä, jotka eivät halua osallistua, niillä on oikeus, mutta niin kuin tässä yhteiskunnassa kaikilla on mahdollisuus elää ja olla. Mikä sinulle, Tapani, tällä hetkellä on semmoinen tärkeä Raamatun kohta tai Raamatun paikka? No, niitä on montakin, mutta yksi puhuttelevimpia on se psalmin 8 alkujakeessa oleva se, että kun minä katselen sen taivastasi ja niin edelleen, että mikä on ihminen, kun häntä muistat. Eli oli tässä joku aika sitten kuulin radiosta yksi tämmöinen tutkija, joka tutki sekä avaruutta että sitten mikroskoopilla monia pieniä asioita. Hän sanoi, että hän ensimmäisen kerran semmoisella suurella tehokkaalla kaukoputkella tarkasteli tuonne linnunratojen taakse mihin asti. Sitten hän totesi, että kyllä minä olen aika pieni. Niin minusta tämä on tietyllä lailla hyvin puhutteleva ja toisaalta se luo semmoisen hirveän turvallisen näkökulman. Toinen kohta, joka tässä ottaa esille, ei joulustakaan ole niin kauhean kauan. Joka on semmoinen aika lailla aina puhutteleva. Kun me kaikki muistetaan jouluevankeliumia. Ja se tapahtuma, että enkeli ilmestyi paimenille. Ja niille sanottiin, että tulkaa. Menkää Betlehemiin ja niin edelleen. Niin paimenet olivat sen ajan yhteiskunnassa semmoinen ihmisryhmä, joita ei voinut käyttää todistajana missään asiassa. Ei oikeudenistunnossa ja eikä esimerkiksi, jos me verrataan nykyaikaan, niin maanjakotoimitusten uskottuna miehenä. Tai mitä asioita onkaan, mutta paimenen sana ei todistaja paina. Niin mitä valtavaa suuri asia, että Betlehemissä oli paljon muitakin ihmisiä, merkki-ihmisiä ja monia muita, niin näille sanotaan, että tulkaa todistamaan, että nyt on syntynyt maailma. Ihmiset, joiden sana todistajana ei vaikuta. Niin tässä on jotakin semmoista suurta, mikä liittyy Jumalan suuruuteen ja ihmisen pienuuteen. Sitten näin yhteiskunnallisesta näkökulmasta on semmoinen puhutteleva asia,
ja opiksi otettava se Jeremiaan ohje näille pakkosiirtolaisille, että toimikaa sen kaupungin parhaaksi, johon minä olen teidät vienyt. Rukoilkaa sen puolesta. Sen menestys on teidän menestys. Äläkääkä ruvetko jurnuttamaan, vaan rakentakaa, menkää naimisiin ja perustakaa perheen. Ja toimikaa sen paikkakunnan parhaaksi. Eli ei käsketä mennä luostariin. Mä sitä haluan moittia, mutta tämmöinen tulevaisuus näkyy. Ja on paljon muitakin tämmöinen ihmisen pienuus ja Jumalan suuruus. Ja se näkymä Jumalan huolenpidosta ja semmoisesta jykevyydestä, että ei täällä tapaa kuitenkaan. Tai ihmisen mahdollisuudet on kuitenkin erittäin rajalliset. Kun me katsomme maailmankaikkeutta ja tuntuu välillä, että meidän käsissä me päätämme kaikki, niin se päätöksentekijän toimivaltuus on aika pieni. Olisiko siinä sitten tuostakin näkökulmasta ihan riittävästi, että me pidetään huoli siitä lähimmäisestä, joka siinä vieressä on? Kyllä. Kyllähän se, voi sanoa, että eikö se ydinkäsky ole, että rakasta sinun Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistä niin kuin itseäsi. Ei se, että jos meillä on vastuu vain itsestä, että meillä on tässä mielessä ja monessa mielessä vastuu myös toisesta. Ei me voi panna silmiä kiinni sillä tavalla, että ei ole minun migreeni, niin kuin se nykyään sanotaan. Marssitaan ohi. Mutta tässähän joutuu aika lailla miettelijäksi itse kukin, että mitä on tehnyt. Mutta tämä suuri ajatus on. Minä kiitän sinua, Tapani Tölli, että tulit kasvatusten illan vieraksi. Ja kiitos näistä ajatuksista, tästä kokemuksesta ja näistä kertomuksista.